Tällä videolla lähtee tosiaan tuonne Heinolan Rautjärvelle pyörähtämään vähän kirjolohi pilkillä, mutta se on vasta huomenna. Tänään tulin tänne Motonetin korjaamolle Kouvolaa pyörähtämään, kun tuli vähän vaihdettua auto. Katsotaanpa, minkälainen auto nyt tällä hetkellä on oikein auto. Elikkä joo, tämmönen peli nyt sitten. Dusteri on nyt alla ja tuli tosiaan luovuttua tuosta Fordin Rangerista, että vähän pitkin hampain, mut se oli vähän epäkäytännöllinen peli meikäläiselle, että mä en sillä oikein sillä lavalla tehnyt mitään. Ja siinä kun ei saanut sitten, kun itsensä lisäksi, niin repsikkaa sitten kuljetella, niin nyt sopii sitten takapenkillekin porukkaa, jos tulee joku kalastus- tai metästysreissulle lähtyy, niin vähän enempiä. Mut tosiaan olen täällä Motonetin korjaamolla Kouvolassa ja luottokorjaaja on justiinsa vaihtelemassa mulle renkaita tuolla vanteille ja laitetaan tähän nastat alle. Nyt siellä on kitkat tosiaan alla, eli nämä mä jätän nyt sitten kesärenkaaksi nämä renkaat ja näin. Ja nyt kun ollaan sitten kohtapuoliin saatu nuo rengashommat tässä suoritettua, niin mennään tuohon toiselle hallille ja nostetaan auto pukille ja katsotaan mitä tuolta pohjasta ilmestyy ja käydään muutenkin vähän autoa läpi, että tarviiko sille mitään tehdä ja öljyt varmaan vaihdetaan ja näin. Ja katsotaan mitä tuo kaveri oikein mahtaa sitten vikoa tästä pelistä löytää. Onko siellä mitään? Okei. Okay. Tarmohan on vaihtanut autoa tosiaan. Se vaihtoi auton. Rangeri lähti tällaiseen Daciaan. Vähän katsottiin alustaa läpi, niin ei se huono ostos ole. On vaihdettu osaa vaikka kuinka paljon ja kaikki näyttää ehjältä. Ei ole mikään huono vaihdokki ollut. Katsotaan miten se kestää, kun lähtee kunnolla rysyttelemään kirjolottaa pyyntä. Niin ainoa mikä nyt vika nyt periaatteessa löydettiin, niin täältä oli yksi niitti katkenut tuosta noin. Ja muutenhan täällä tosiaan on uutta osaa vaihdettu. Niin, täällä on vaihdettu raidepäät, molemmat alapallot ja pystytangot eteen. Ja joo. On tää niinku ihan korjattu urakalla ja muutenkin tosi siistis kunnossa. No niin. Ei enää mitään. Hienoa. Ei muuta kuin laitetaan varmaankin uudet renkaat, nastarenkaat alle ja sit vaihdetaan vähän öljyä ja niillä me varmaan pärjätään aika pitkälle. Meillä on muutakaan tekemistä. Aika harvinaista. Öljysuodatin täältä yläkautta. Joo. Eikä tarvitse laittaa pelkkä tuo putsarikotelo vaan sinne. Joo. Sieltähän se läks, ettei mitään. Okei. Okay. 5 eli ottaa voi. Joo. Uutta tilalla. Sinne ja tähän on siellä taputeltu kaikki mitä sinne tarvitsee tehdä vielä läpi. Joo. Mutta talvi tulee, niin hyvä vaihto. Sitten katsotaan paljon se haluaa öljyä tonne ja minkä laatuluokan öljyt, niin saadaan kaikki kertalaatu kohdalla. 5,30 ja 4,5 litraa. Sitten laitetaan sinne ProLifeen. Se on tuon pienen tuhkapitoisuuden omaavaa öljyä. Pitää hiukkat kuorattimet sun muut paljon puhtaampana, jota kerää karstaa tuonne moottoriin. Kaikkein inoittavin paikka, mikä löydettiin, on tuo dieselsuodatin, mikä on tuolla pohjassa. Missä se oikein mahtaa olla? Se on tuolla 30 senttiä alaspäin. No niin, onneksi sulla on niin sirot kädet, että niin pieni balleriina, että mahtuu helposti. Saa löysättyä tuotta yksi pultti, että saa tästä panta löysälle. Se mahtuisi tuon suoratin pois. No mä hei menen kahville, niin jää sä tähän duunaan. No, me ei jää itkemään. Peppa. Kato, sieltähän se tulee. Löyvettiin hämäsen. Hyvilläksi. Hieno. No, muutako uusi tilalle. Siistis kunnossa vettä ei näy. Uusi tilalle ei. Samanlainen sinne. Ei muuta kuin ilmaus ja auto ajaa. Hyvin kehrää. Joo. Siinä on
No niin, hieno. Lähtää nyt yhdessä kahville nyt sitten, eiks näin? Lähtää vaan. Päässyt kartaan. No. Perinteinen. Kiitoksia. Ei mitään. Tosiaan täällä Heinolan Rautijärvellä ja just saatiin Ismon kanssa laitettua ootto-onget tuossa pyytämään ja suurimmaksi osaksi laitettiin oranssihile tahnaa sinne ja parisongissa on sitten tuota valkosipulihilettä. Se on vähän jo kuivunut tuonne purkkiin, että saa nähdä, että kuinka kauan ne mahtaa ne pallot tuolla koukussa pysyä, mutta tuota tarkistellaan tuossa vähän ajan päästä, että mikä tilanne. Täällä on nyt sellainen 16 astetta pakkasta, että aika kalsaa on, että onneksi ei hirveästi tuule. Nyt alkoi pikkasen jonkunnäköistä untakin täällä satelemaan, mutta toivotaan nyt, että keli ainakin pysyy tällaiseen. Kyllä se tässä päivän mittaan pitäisi ainakin toi pakkaa vähän hellittää. Mutta ei siinä, aletaan aamukahvin juontiin ja odotellaan, koska alkaa kellot soimaan. Eli tosiaan Heinolan kaupunki, kun kirjoittaa Googleen ja sieltä kautta sitten kyllä pääsee tänne Rautijärven ja Venejärven kalastuslupahommeleihin, että sieltä oli kätevä maksaa. Ne on nyt pikkasen uudistunut. Ennen oli noilla sivuilla vaan tuota tilinumerot ja kaikki, mutta sitten meneekin suoraan sitten tuota, pääsee laittamaan kalastusluvan sitten tuota ostoskoriin ja sitä kautta sitten maksella. Eli 10 euroa maksaa 6 tuntia. Ja sillä saa 2 lohikalaa täältä sitten ottaa reppuun, että jos vaan sattuu tuuri käymään. Ja sitten se on se 15 euroa, koska toinen lupa sitten oli. Ja se on 12 tuntia ja sitten sillä saa sen 3 lohikalaa sitten pyydystellä. Näin ikkästä. Mut joo, mikäs meillä on tässä ollut? Vetelläänkö siellä jo kala? Siellä tuli 3 vai 4 heppua tuli tuonne kauemmas. Onkohan siellä jo tapahtunut? Ei voi olla. Meilläkään ei ole vielä kellot soinnut. Kato, siihen tuli meidän kaveri. Tuli siihen. On Ismo heti kaivaamassa evästä. Eväslinnulla. Nonni. Ei muuta kuin syömään. Se on sellainen juttu, että nyt pitää mennä vähän katsomaan, kun ne siimat mennyt jäähättä. Tsekataapas. Kolmas me taitaan kyllä vähän siirretään tuonne päin. Tässä on varmaan joku 6 metriä on vettä tuossa, missä meillä on nyt noin ongelmat. Laitetaan pikkasen tuohon, ainakin yksi onkin tuohon rannempaan. Tuosta silloin viime vuonna niin Mari veti hyvin tästä kalaa.
Sitten on ollut se laiturit kuin pari metriä. Niin, niin siihen me laitetaan auto. Jäätä täällä on nyt sellainen suunnilleen 10 senttiä. Turvallista jo kyllä liikkua täällä, että ei siinä mitään. Nyt on jo pikkasen tuot yhtä onkea siinä siirretty tuohon matalampaan. Ja katsotaan jos se kirje kohta sieltä tulisi. En tiedä yhtään vielä, että onko tänne, no ei tänne tänä vuonna tai näillä jäillä vielä ole ainakaan tuota kalaa laitettu. Että, mutta kyllähän täällä nyt luulisi noita kaloja olevan vielä, että tuota kesästä jään. Luulisin, että pikkuhiljaa alkaa varmaan nämä talven istutuksetkin sit pyörimään täällä. Eli tosiaan nämä kalastusmaksuhommelit tai lupahommelit, täällä on pikkasen nyt nämä sivut uudistunut. Eli se kuka nyt ei ole ennen täällä käynyt, niin ei muuta kuin Googlea kirjoittaa Heinolan Rautjärvi ja sitten sinne tulee tämä Rautjärven kalastusalue, painaa siitä ja sitten täältä alkaa tulemaan tätä kalastusalueen näitä tietoja täältä. Lupahinnat löytyy siitä. Oikein taisin sanoa, että 12 tuntia on 15 euroa 3 lohikalaa ja 6 tuntia 10 euroa ja 2 lohikalaa. Ja sitten siinä on nämä vaparajoitukset. Kesä 2 vapaa, talvelle jään päältä 3 vapaa. Siinä on veneiden vuokrauksia sitten tuota kesälle ja näin. Ja sitten täällä alapuolella niin täältä löytyy sitten kalastuslupien myyntipaikat. Siinä on Heinolan kaupungin verkkokauppa. Klikataan siitä se auki. Sitten heti siitä tulee kalastusluvat tuosta. Ja täältä sitten painetaan toi Rautjärven, Venejärven kalastusalue. Ja sitä kautta sitten pääsee makselemaan sitten näitä lupia. Eli siitä vaan toi me nyt sitten otettiin tuo 6 tunnin lupa. Eli siitä klikkaa ja heittää sen tiedot sinne ja laittaa ostoskoriin ja verkkopankin kautta sitten makselee. Niin homma pelittää. No niin, aletaan laittelee nyt pikkuhiljaa aktiivionkeja tuossa vähän vireeseen. Ja tässä on muuten uusi pilkkipönttö mulla nyt käytössä. Näitä saa puuilosta ostettua. En tiedä nyt, että onko niitä nyt vielä ihan tänä päivää, mutta ihan näinä päiviin kumminkin tulossa myyntiin sinne. Ja siinä on tosiaan sivuilla niin vavoille paikat. Sitten tässä keskellä, sitten, jos haluaa ihan niin tosiaan pilkkipönttöitä pitää, niin siinä on kalat saa siitä mätettyä sisälle ja sisällä täällä on sitten kannen alla löytyy 3 rasiaa pientarvikkeille ja sitten täällä itse pöntössä niin täällä on sitten 3 väliseinää on mahdollisuutta laittaa. Mulla on nyt tällä hetkellä vaan 2 käytössä, kun pitää noita ahnapurkit saada tuonne vähän isommiin ja keskivälikössä on myös pientarvikkeita ja sitten saa hyvin tuotannon näitä pakkeja sitten tuonne toiseen sivustaan sitten menemään, mutta tuotannon tällainen. Mä oon nyt ottanut tän tähän kirjelohi-hommaa käyttöön, että mä saan kaikki nämä tarvikkeet tässä pienessä paketissa nyt sitten kanneltuu ja näin sitten tuonne jäälle, niin homma pelaa. Katsotaan jo, että mitä me alettais nyt sinne kirjolle sitten tarjoilemaan ja viime vuonnahan tää valko-oranssi liitsi, niin tämähän toimi täällä hyvin, niin aletaan tätä lujuttelemaan tuolla ja katsotaan, että jos se kirje olisi tänä päivänä nyt siitä kiinnostaa. Laittelin tuon kaikuluotaimenkin tuohon vähän vireeseen. Oikeastaan nyt vähän vaan testailen, että kun lähtee tuonne ahvenpilkille, että hommat pelittää. Tässä on 4,7 vettä tässä kohtiin. Ja katsotaan, että alkaa tosiaan liikettä käymään pohjois-pohjois. Käytiin jo tuossa Eskonkaan, niin käytiin tuossa syyskuun alkupuoliskolla niin käytiin täällä kalastelemassa ja oltiin tuolla toisessa kädessä. Siellä on sellainen yksi laituri ja menkäänhän työ kattoo vaikka tässä välissä, että mitä mahtoi sinä päivään tapahtua. Tää nyt on vähän tylsää katseltavaa, kun tuota ei ole näitä tapahtumia. Tässä on nyt, ollaan nyt hetkinen pari tuntia ollaan nyt oltu, niin ei ole paljon vavat nyt kähelle. Käykö työ kattomassa se videoklippi. Onko enää?
siellä. Joo, se vie siimaa. Nyt taiku jo. Sehän on siinä. Systeeminen vaan tuonne päärynäpallo tonne pohjalle ja siitä vähän siimaa ja sit mulla on tuo peruke tuossa noin, niin siihen kiinni ja tuosta tapsi ja joku sellainen 30 senttiä siimaa ja koukku siihen ja pallo kiinni. Homma toi. Ei muuta kuin lähtää viskomaan tuonne pelimestoon. Kävikö vaan ravistelemaan sitä? Hyvä. Pää auki. Joo. Siellä just joku kala ilmoitti vähän olemassaolostaan. Tää meidän tuos kohtiin, niin siinä menee meidän tuo viehei. Ja katsotaan, että jos sieltä innostus vaikka kohta nappaamaan. En tiedä mikä toi on, että onko kirjo vai joku muu sitten kala. Jaha. Katsotaan se johon. Sielläkin kävi. Tee vaan nappaa. Mikäs sulla siellä on? Niitsi. Väritys? Valkoinen. On. Ei se nyt ollut jo sit liitsistäkään oikein tuo kala kiinnostunut, niin laitetaan tähän, että Ootto onkin nyt sitten tähän reikään. Annetaan tuon kaikuluotaimen olla kans tuossa noin, niin päästään vähän seurailemaan, että nouseeko se tähän pallolle. Mulla on koukku numero 20 on nää kolmihaarakoukut ja mä oon yrittänyt aina tehdä mahdollisimman
pienen pallon tuohon noin, että se justiinsa peittää ton noita koukun, niin mä ainakin olen se todennut hyväksi, että isompaa palloa sinne ei kannata kyllä laittaa. Lasketaanpa sinne. Käytetään tuo vähän pohjan kautta, vähän hullu tällaiset pohjaa. Ja sit nostetaan muutama kiekka ylös siitä tuo pallon. Sehän on siinä. Siinä alkoi piirtämään tuossa pallon yläpuolellakin vähän viivaa, eli tuossa noin. Kyllä sen liikettä kumminkin on, mutta tuota ei ole nyt vielä kiinnostunut jo tosiaan näistä meidän syöteistä. Yksi onkin taas pois. Ja otetaan tässä tuo kello ja nyt jääkin sinne tuota noin vähän erilaisempi se tootto onkin tonne kauemmas, missä on toi lippu, niin sit nähdään, että tuota, koska siellä sit mahtaa kala olla kiinni. Elikkä laitetaan sinne tällainen otto onkin sitten, että laitetaan tuohon sit vaan kiinni ja sit kun kala nappaa, niin lippu lihahtaa. Sit mulla on vielä tehty tuota noin tällä alusta sitten sille, että tää laitetaan niinku näin ikään tähän näin, niin kysyy sit toi avantoki vähän paremmin sulla. Lähtää vielä. Joo, tänne tuli tällään kaveri. Mikäs tää rotu nyt mahtoi ollakaan? Cheski terrieri. Kattokaapas, joo, tällään kaveri tuli täältä. Se oli tuo pulkan kyyvis justiinsa ja oli siellä lämmittelemässä. Se tuli vähän kyttäneen makkaraa tänne. Saakohan tälle antaa? Saa palasena. No sitten me kohta kaivetaan tuot vähän makkaraa. Tää kaveri tuli joo tuolla kärjessä, niin sanot sä, että kaksi kalaa sieltä oli, että Sanna. Joo, että muuten on ollut aika... Meillä on ollut nämä onget niin hiljaisia nyt, että 4 tuntia suunnilleen oltu tässä näin. Ei perku. Toinen porukka, niin ei nekään ollut saanut mitään. Ne oli tuossa silloin Niemenkärässä aikaisemmin. Niillä on luotaimet ja kaikki. Niin justiin. Ei se pelasta mitään, jos ei syö. No näinhän se menee. Mut joo, aletaanhan kaivaa tälle kaverille vähän makkaraa. Onko liian iso palain? Noin. Hyvä. Aha. Selvä. Menee nautiskelemaan. Aikun, ole hyvä. Nyt kun tulet vielä tänne käymään, niin saat toisen palas. Ei se hyvä ollutkaan. Anna vaan vielä. Se lähetään jonnekin ja se näkee, kun ruvetaan pakkaamaan tavaroita, niin se ei suostu aamupalaa syömään. No, kato, ei pysty irtaantumaan siitä eteisestä, kun tietää, että jos se on starttivalmis, niin jää matka. Se kyttää siinä sitten. Varmasti mahtuu kyllä. Ai kun on hyvä. Saat nyt syödä tämän koko makkaran sitten. No, anna mennä. Täällä on tällaisia pieniä palasia siihen tukemaan. Nyt kohta menee tonne takaisin, se jalkottelee, että vittu täällä on nyt paljon paremmat eväät. Juustomakkara. Siitä muistan, että minun kato illalla sit lämmöllä, kun tuota on aika maha kurnevaa. Palaakohan sun toi? Eipä. Kyllä se varmaan osaisi väistää, jos ei kuuma. Laitetaan vähän munua siihen eteen.
nyt vielä kaksi palaa, niin se on se. No niin, nyt on makkara syöty ja matka jatkuu. Joo, jäi toinen jää. Pääsit taas katsomaan sen ylväin. Nonni. Ei muuta kuin törmäillään. Samoin. No, heti kun kävin tuossa autolla, niin täällä oli pieni tapahtuma. Katsotaanpas. Ei täällä kyllä tietysti kalaa ole, mutta tuota katsotaan, että onko se vienyt tuon pallon sieltä. No, heti kun alkaa jotain muuta puuhailemaan, niin ei ole, siellä on vielä. Ihan pallo jäljellä. No voi helkkari, olis nyt jäänyt kiinni. No, takas pyytämään vielä vähäksi aikaa. Yksi tilanne. Tunti vielä suunnilleen on meillä tässä peliaikaa jäljellä. Ja toivotaan nyt, että meillä tuuri kävis. Ja kylmäkii täällä meillä on ollut. Mutta mähän näytän teille loistavan tuotteen kylmyyttä vastaan. Katsotaan. Elikkäs tämmönen tuote, elikkä Snowfoxin lämpöliivi. Ja sinne saa taskuun laitettua tosiaan ton powerbankiin ja sit siinä on kolme lämmitystehoa löytyy. Ja siinä on sitten tuo nappula, mistä voi sitten niitä tehoja säätää. Ja tosiaan tuolla taskussa sitten on tää USB-liitäntä ja siihen vaan powerbankkiin ja sinne lämpöiseen taskuun. Ja sit ei muuta kuin liivi päälle, niin kyllähän lämmittää. Mä voin oikeastaan laittaa pientä lappua tuohon noin, niin saatte itse lukea, että mitä tästä kyseisestä tuotteesta mahdetaan sanoa. Se alkaa kuulkaa olemaan 6 tuntia täynnä. 10 minuuttia on suunnilleen enää tässä lupa-aikaa meidän jäljellä. Ja käytiin jo tuolta kauempaa noin pari onkea hakemassa pois. Ja nyt aletaan nyt sitten ottaa näitä onkia tässä kyytiin ja lähtee tuossa kotiapäin ailemaan. Huono tuuri oli kalojen osalta tänään, että ei ollut kuin se yksi tapahtuma tuossa noin ja se jäikin sitten siihen. Mutta seuraavalla kerralla, jos olisi sitten parempi tuuri. Ei muuta kuin kiva, kun kattelit videon ja laitahan kanava tilaukseen ja palataan taas seuraavalla kerralla asiaan. Se on moi!